Hei kaikki. Olen Kimmo Alakunnas, nykytanssi lyhyt elokuva The Rightin ohjaaja, käsikirjoittaja, koreografi, yksi leikkaajista ja äänisuunnittelijoista sekä esiintyjistä. Olen valmistunut teatterikorkeakoulusta tanssitaiteen maisteriksi ja The Right oli kolmas ohjaamani elokuva. Niitä aiemmin olin tehnyt pääasiassa näyttämöteoksia tanssin ja teatterin parissa. The Rightissa miehen hahmo nousee merestä kuivalle maalle. Tästä alkaa matka kaupungin halki salaiseen paikkaan, mistä mies löytää etsimänsä. Elokuvan matka kuvaa miehen halua oppia uutta, selviytyä vaikeistakin tilanteista, löytääkseen oman rauhan. Mies ajautuu kaupungin laitamille, minne ylimääräinen unohtunut on jätetty. Matkassa on aistettavissa riitti, joka on toistunut kenties vuosisatoja, jotta elämä jatkuisi. The Rightissa tanssi ja liike johdattelee katsojaa eteenpäin. Elokuvassa ei käytetä sanoja, joten katsojalle jää enemmän vapauksia tulkita tilannetta. The Right on kuvattu Etelä-Italiassa Corigliano Calabro-nimisessä kylässä, ja se on osallistunut elokuvafestivaaleille 2011 mennessä Suomessa, Ranskassa, Italiassa ja nyt täällä teidän seurassa. Elokuva on myös palkittu parhaana lyhytelokuvana Suomessa. Toivon, että viihdytte elokuvan parissa ja toivottavasti näemme pian uudelleen. Hei hei!